No niin, morjesta vaan taas! Nyt on tullut taas sen aika, eli mun näyttää pelleltä ja teidän katsoa videota. Eli tänne jatketaan pubihuhkajien matka kohti Championship Cupin voittoa. Viimeksi jätiin välierin, josta jatketaan tänään. Joukkueessa on tullut yksi pieni muutos, eli Teemu Pukkion avauksessa sitä kysyttiin viimeksi paljon. Ja riski tippui sitten penkille. Muuten kokoonpano on tismalleen sama, koska miksi vaihtaa toimiva kokoonpano liikaa? Eli joo, lähdetään pidemmittä puheitta ekaan matsiin. Ja 82 rating, Lacazette, Lucas, Di Maria, Verratti, Matuidi, Pastore, Alexandro, David Luiz, Naldo, Aurier ja Kevin Trapp. Ihan jees tiimi. Kemistri ei ole ihan tasan 100, mutta kuitenkin 95 on ihan tarpeeksi. Ja joo, varmaan tulee tiukka matsi. Teemu kissa. Come on. Teemu, please! Etukulma on auki ja Teemu pukki! 5 minuuttia pelattu. Ja 1-0 tilanne. Ei voi nyt päästä heti. Teemu, nyt longshot, come on, pystyt siihen, Lähellä käy. Nyt olisi hyvästä paikkaa vapari. Hermenku, pistä kaikki mitä jalasta löytyy tähän potkuun. Ja sinne! Sinne menee! Roman, Kingi, Hermenko, 2-0. 24 minuuttia pelattu, loistavaa. En mä tiedä, tää on vaan peli. Vaina hetemai. Kaikki mitä jaloista lähtee, juokse nyt. Hetemai ja sinne takakulmaan pallo. 3-0. Tää on ihan liian kova tiimi, tai ehkä vaan liian kova pelaaja ohjaimen kädessä, en tiedä. Kuitenkin 3-0, 35 minuuttia pelattu, ja me ollaan menossa finaaliin todellakin. No niin, nyt otetaan vielä tosta Trapilta pois. Jos sä pelelet Suomeen vastaan, siitä rangaistaa heti, Hetemai iske kaukaa. No niin, vielä olis. Hetemai. Viis nyt. No niin, pukki, come on, 4-0. Teemu pukki, 2 maalia, uusi hankinta ja rage quit samaan aikaan. Loistavaa, annetaan pienet aplodit sille. Ja nyt, hyvät naiset ja herrat, grande finale! Eli nyt on finaalin aika. Mä pyydän nyt kaikkia katsojia nostamaan lipun salkoon, helluttamaan lippua, ottamaan suomikavat päälle, miten ne tätä löytyykään, nostamaan littipeukut ylös. Littipeukut ylös. Ja lähdetään matsiin. Ja vaikka me hävittäis tää matsi, niin me ei lähetä tyhjin käsin täältä, sillä häviäjälle on luvassa pissapökapatsas minikoossa. Mutta sen sijaan, jos me voitetaan, niin kyllä, arvasitte oikein, voittajalle on luvassa pissapökapatsas täydessä koossa. Ja tässä tulee meidän vastustaja, se on Bundesliga-tiimi. Siellä on Aubaa, Roycea, Gündogania, Douglas Costaa, Götzeä ja näin edespäin. Lähdetään katsomaan, miten käy finaalien finaalissa, tai siis finaalissa. Nice, pohjanpalo, ja kyllä, Joel Kingi, pohjanpalo, iskee 1-0 tosi tärkeässä matsissa. No niin, Hetemai, come on, paina, byyri siitä, ja Hetemaihan pistää tolpan kautta 2-0, just ennen puoliajan loppua. Ja joo, näyttää tosi hyvältä. Poika on tulossa kotiin. Loistavaa. Voisko vielä yksi? Siitä pukkii. Laua suoraan ilmasta. Ja tolppa. Eka puoliaika takana. Ja täytyy kyllä sanoa, että on helvetin hiki. No niin, pukki on läpi. Siitä 3-0. Kyllä. Teemu pukki ratkoo tämän pelin. Ja nyt Suomi-liput liehuu yleisössä varmastikin. Toivio. Toppari Toivio. Nice, arkivuo, LB, arkivuo, 4-0, peli on taputeltu. Ja se on siinä, rage quit, kyllä, voitto kotiin sieltä tuli. Ja pissapoika saunoo tänään aivan varmasti. On pohjan tähden alla, tää koti mulla mainen, mä elämästä laulan, olen suomalainen.